taas uudelle pelurille auto järjestää. Kyllä, meiltähän niitä löytyy. Viivalta luukulle, Leskinen ampuu maali! Ylöpäsi helisee ja siellä lepää! Kalpa tulee kahden maalin takaa jo asemasta. Se jää Leskiselle, Leskisen laukaus ja hoppa melkoinen poppi! Siinä lähtee studioon jälleen asiantuntija. Leskinen ja nyt sitä kahoja! Mitä me puhuttiin juuri siitä Leskisen laukauksesta? Se on siellä ylämummelissa, kun Leskinen täräyttää. Ja tämähän sattui.